Mitkä on nyt tunnelmat? Odottavat, jännittää vähän. Mitäs meinaat, miten käy? Paha mennä sanomaan. Kyllä ne varmaan tulisia on. Mut syödään se mitä pystytään. Väkisin en rupea vetämään, koska huomenna ollaan laivalla Mariellalla buffettiaterian äärellä, niin en halua turmella vatsakalvoja ihan täysin, mutta haaste on otettu vastaan ja kokeillaan. Joo. Onneksi on hapanvelli on suojana siellä. Se taitaa olla jo vähän pidemmällä tuolta vatsalaukusta, luulen ainakin, mutta siitä ei paljon suojaa ole, mutta katsotaan. Joo. Siinä se on se Mikon annos nyt. Voi herran jumala, mitä tuli luvattu. Ei mitään. Käydään kiinni ja katsotaan. Tää siis tää tuoksu on jo semmonen, että tää käy henkeen, herran jestas. Siitä lähtee. Joko lähtee. Hyvä potti. No niin, täällä on sitten menossa tämä kolmas siipi menossa. No miltä maistuu? Hyvä on sata. Niinku huulia pottelee eniten. Siinä on veljenannos siinä. Nyt voi sanoa, että alkaa niinku nousta. Ei niinku... Eli täällä on nakamoorits kastikkeella. Onko tuskaa? Onko tuskaa? Kolmannen kohdalla, kun piti jo vesihärt tuoda. Saako virallisessa haasteessa vettä juua? Mun mielestä saa. Tää on tuskaisen olosta, kun mä oon niinku... Huulet on niinku ihan tulessa. Mulla ei suuta kappalta niin paljon kuin huu. Oi hetki. Joku sanoi, että vesi ei helpota tulisuuden. Mm-hmm. Mutta kyllä se hyvä teki. No ootko mun tulisi ennen syönnä? Enkä tuu syömään. Ai ai ai. Hullu homma. Epä, meidän pitää varautua lomaan lompakkoa kohta. Meidän haasteessa ei tarvista lientä juoda, kunhan vedät ne. Niin saat sinä. Valoautot tulee jo tuolla. Väärin suu ja kurkku on tulessa. Valoautot saapuvat. Kurkku ei ole tulessa, mutta suu on. No niin. Laukesko sen automaattinen palohälytin? Se kiertää tuon hallin toista kautta tulee tuohon. Kuinka se on menossa? Huhhuh, neljäs. Tilanne on tämä. Tilanne on nyt se, että siellä on, monta siellä on? Kolme. Kolme siellä jäi. Kolme jäi. Siihen ei. Mä kuvaan sen pätkä erikseen. Enempää ei pysty. Nyt huulet on niin tulessa, että ei mitään järkeä. Urkkua ei polta. Kielen kärki on jonkun verran tulessa. Huulet on aivan. Ja mahassa ei tunnu mitään. Ei mahassa tunnu mitään. Joo. Kolme ensimmäistä meni älyttömän hyvin. Tuntui, että ei ole mitään. Sitten se tuli kuin salama kirkkaana taivaalta. Niin joku olisi piru iskenyt hiilihakolla. Että... Joo. Sitten läks.
vähän aikaa vielä soi, mutta sitten tuntuu, että ei tästä ei tule ei mitään enää. Mutta jos joku luulee, että panee paremmaksi, niin tänne vaan. Ravintola H, Helsinki, Töölö, kisahallin eteläpäätö. Oliko? Näyttämällä kyllä. Missä ne menee?